Kerran erään veturin sadepisara säikytti. Veturi tunneliin puksutti ja piipustansa vihelsi, piilossaan yksin kyyhötti. Veturin nimi oli Henri. Kuljettaja ja lämmittäjä komensivat Henriä, mutta hän ei suostunut liikahtamaankaan. Sade pilaa ihanan vihreän punaisilla raidoilla koristetun maalini, hän sanoi. Junailija puhalsi pillinsä täysin voimin ja heilutti lippuaan väsymiseen asti, mutta Henri ei liikahtanutkaan tunnelista, puhalsi vain höyryt junailijan päälle. Minä en aio pilata ihanaa vihreää punaraitaista maalipintaani sinun vuoksesi. Paikalle saapui herra päätarkastaja. Hän on kaikkien Sodorin vetureiden päällikkö. Me vedämme sinut ulos sieltä, sanoi herra päätarkastaja. Henri vain posautti höyryt hänen päälleen. Kaikki muut paitsi herra päätarkastaja vetivät. Lääkärin määräys, sanoi hän. Mutta Henri pysyi tunnelissa. Sitten he yrittivät työntää toisesta päästä. Herra päätarkastaja huusi. 1, 2, 3, työntö! Itse hän ei auttanut. Lääkärin määräys. Työmiehet työnsivät ja työnsivät ja työnsivät, mutta Henri pysyi tunnelissa. Vihdoin Tuomas veturi sattui paikalle. Junailija heilutti punaista lippuaan ja pysäytti Tuomas veturin. Käynnissä oli melkoinen väittely. Katson nyt, ei sada enää, sanoivat kaikki. Niin, mutta kohta sataa taas, ja miten kävisi minun vihreälle punaraitaiselle maalipinnalleni, Henri sanoi. Tuomaskin työnsi ja puhisi ja työnsi niin kovaa kuin suinkin kykeni. Mutta Henri pysyi tunnelissa. Loppujen lopuksi jopa herra päätarkastaja luovutti. Otamme kiskot pois, sanoi herra päätarkastaja, ja jätämme sinut tänne ikiajoiksi. Ja niin vanhat kiskot poistettiin, Henrin eteen rakennettiin muuri, eikä hän enää päässyt pois tunnelista. Hän ei enää voinut muuta kuin katsoa muiden junien menoa. Henri oli hyvin surullinen, sillä kukaan ei enää näkisi hänen ihanaa vihreää punaraitaista maalipintaansa. Aika kului. Edvardilla ja Jorilla oli tapana mennä usein paikan ohi. Edvard huikkasi, pip pip, heipä hei. Ja Jori sanoi, tuut, siitä sait. Henri Paralla ei ollut höyryä vastatakseen, hänen tulensa oli sammunut. Tunnelin nokia lika oli pilannut hänen ihanan vihreän punaraitaisen maalipintansa. Hän mietti, pääsisikö hän enää ikinä junan veturiksi. Voi olla, että Henri ansaitsi rangaistuksen. Vai mitä mieltä sinä olet?